yksilö katsoo ylös vuoronumerotaulua. Enää muutama ennen minua. Odotushuoneessa huolestunut on ilme ihan jokaisella. Yksilö katsoo kalpeana kuulusteluhuoneeseen johtavaa ovea. Se jokaiselle kerran aukeaa, kenties hänen kohdallaan tuo syyte raukeaa. Ymmärtääkö yhteiskunta häntä? Tämä on se koe esiintyminen, se lopputentti, se diagnoosi, joka määrää kaiken. Kaikesta häntä syytetään, ja syyllinen hän on. Vaan antavatko hänelle siitä rangaistuksen, vai armahduksen, vai palkinnon? Jossa suuri johtaja puhuu, hän sanoo, tämä on perinteikäs, pettämätön järjestelmä, vuosisatainen, välttämätön, vääjäämätön. Yksilö vaipuu ajatuksiinsa, mielikuvitus miettii, josko hänestä tehtäisiin uusi johtaja, tai edes neuvonantaja. Hän huvittelee hetken ajatuksella, kunnes muistaa taas ne pahimmat pelkonsa. Mitä jos kuulustelussa hän joutuu uskollisuutensa todistamaan ja saa eteensä tuoliin sidotun ventovieraan, joka hänen käsketään puristaa, koska tämä ei omalla vuorollaan suostunut johtajaa tottelemaan. Tämän maan petturin täytyy maksaa velkansa yhteiskunnalle. Hän on uhka rauhalle ja järjestykselle. Anna hänelle se, mitä hän ansaitsee. Jos et halua joutua hänen seurakseen, tavat tämä rikollinen, tai olet itse sellainen. Ymmärtääkö yhteiskunta häntä? Tämä on se koe esiintyminen, se lopputentti. Se diagnoosi, joka määrää kaiken. Kaikesta häntä syytetään, ja syyllinen hän kai on. Vaan antavatko hänelle siitä rangaistuksen, vai armahduksen, vai palkinnon? We'll be right back.
ulos huoneen ikkunasta, jos hän yrittää karata. Matka loppuu lyhyen, se katkeaa lyijysateeseen. Vaan tahdon edes kerran olla oman kohtaloni herra. Huoneen täysi odottajia ja ulko-oven takana jonottaa kaikki, jotka eivät mahdu sisälle. Jossain kaukana, horisontin takana, jonon päähän vasta syntyneet laitetaan odottamaan vuoroaan.